olen Riikka Suominen ja mä olen Huili-lehden päätoimittaja. Mitäs se tarkoittaa noin käytännössä? Huili on Suomen ainoa ekologinen lifestyle-lehti. Se tarkoittaa, että me halutaan tehdä ekologisesta elämästä hauskaa, helppoa ja kaunista. Osoittaa, että se, että haluaa säästää luonnonvaroja tuleville sukupolville, ei tarkoita sitä, että pitää itse kompromissata ja syödä jotain pahaa ja kulkea karvastavassa villapaidassa, vaan se voi olla ihan hyvälaatuista elämää. Ja mitä se päätoimittajuus tarkoittaa käytännössä? Mä kokoan Huilin jutut, yritän pitää kiinni sen journalistisesta linjasta. Käyn kiikuttamassa lehtiä ihmisille ja vaihdan sähkölampuihin täällä uudet energiansäästölamput. Ja teen ihan niin kuin melkein kaiken, mitä lehden tekemiseen kuuluu. Toimituspäällikkö on mulla apuna ja tietenkin taittajia ja avustajia. Miten Huili on saanut alkunsa? Vajaa 3 vuotta sitten semmoinen ruotsalainen iso uusiutuva energian myyvä firma pyysi mut kehittämään niille tämmöisen lehtikonseptin, ekologisen lifestyle-lehden. Ja siitä syntyi Huili. Sitten Huilia julkaisti tämä iso yritys 1,5 vuotta, kunnes he joutuivat taloudellisiin vaikeuksiin ja joutui luopumaan sen julkaisusta. Juuri samaan aikaan Huili oli valittu vuoden asiakaslehdeksi, eli se oli ehkä silleen hiukan ristiriitaisin tuntein kaikkien osalta. Ja silloin Huili oli saanut hyvän alun, että me tekijät haluttiin jatkaa sitä, vaikka meidän kustantaja joutui vetäytymään. Eli nyt viimeisen vuoden niin me ollaan kustannettu Huilia omakustanteena. Okei, no miltä Huilin tulevaisuus näyttää sitten nykypäivänä? Me ollaan kustannettu nyt 4 Huilia omakustanteena. Maaliskuun numeroa pitäisi alkaa tehdä vähitellen. Se näyttää sillä tavalla puolivaloisalta, eli meidän tilaajamäärä kasvaa koko ajan. Nyt mulla on sellainen fiilis, että ekologinen elämäntapa alkaa saavuttaa jotain semmoista niin kuin tipping pointtia, että se oikeasti voisi alkaa levitä. Nyt kun Huili on ollut siis 2,5 vuotta markkinoilla, niin nyt musta alkaa huomata, että yritykset alkaa oikeasti olla kiinnostuneita meistä. Ja nimenomaan sen takia, että heitä kiinnostaa niin kuin vakavasti tämä ekologinen elämäntapa. Eli sillä tavalla mä uskon, että Huilin tulevaisuus on valoisa, että ekologinen elämäntapa tulee eittämättä kasvamaan. Siitä ei ole varmasti mitään niin kuin epäselvää, mutta paperillinen tulevaisuus on epävarmempi. Ja toki pienenä kustantajana niin meidän täytyy tehdä paljon töitä, että me saadaan se määrä tilaajia, mikä lehden kehittäminen vaatii. Varmasti ekologisuutta paljon seuranneena, niin missä asioissa ekologisuus on nousussa ja missä se on jo sitten arkipäivää? Se on sillä tavalla arkipäivää, että kaikki ihmiset tiedostavat, että energiansäästö on hyvä juttu. Se on tavallaan kauhean semmoinen selkänahassa, että enää selittää ihmisille, miksi sitä pitäisi säästää. Luomuruoka on kasvussa, joskin se edelleen on aika marginaalinen ilmiö. Yritysten vastuullisuustoiminta kasvaa ihan selvästi. Se, missä se voisi voida paremmin, on ihmisten huoli kasvihuoneilmiöstä. Ilmastonmuutoksesta tuntuu vähenneen näiden kylmien talvien myötä. Eli jotenkin tuntuu vähän silleen, että väärä hälytys, nyt voidaan elää niin kuin ennenkin. Luomuruoka, vaikka on kasvussa, on edelleen aika marginaalinen ilmiö. Tuo joitain prosentteja kaikista ostetusta ruoasta. Uusiutuvaan energiaan satsataan Suomessa paljon. Se tulee kasvamaan. Tuulivoima rakennetaan paljon, aurinkoenergiakin alkaa kiinnostaa. Mitä luulet, onko tulossa sitten jonkinlaista läpimurtoa? Varmastikaan ekologinen elämäntapa ei tule niin kuin pienenemään, se tulee ainoastaan kasvamaan. Sama luomuruoka, se missään nimessä ei tulla ainakaan Suomessa ottamaan niin kuin askeleita taaksepäin, vaan koko ajan tullaan menemään eteenpäin. Se, miksi mä sanon, että ainakaan Suomessa, niin sitä ei ihan kansainvälisellä tasolla ei voi uskalla sanoa, koska se riippuu vähän väkiluvun kehityksestä ja lihansyönnin kehityksestä ja muusta, että luomuruokahan joutuu usein sitten taistelemaan niitä argumentteja vastaan, että riittääkö pinta-ala luomutuotannolle ja muuta. Mutta Suomessa ihan varmasti luomuruoka tulee kasvamaan ja muutenkin ekologinen tiedostavuus ja tietoisuus. No, tuoreessa Huilissa on mielenkiintoinen otsikko etusivulla. Luomun jälkeen tulee luoko. Mitä ihmettä? Luoko tarkoittaa, kun luomu on luonnonmukaista, niin luoko tarkoittaa luontoa korjaavaa maanviljelystä.
tässä meidän kolumnisti, joka itsekin harrastaa maanviljelystä, kirjoittaa sitä, että yksipuolinen tehoviljely on niin paljon kuluttanut luonnonvaroja, että tavallaan vaaditaan korjaavia toimenpiteitä, jotta saadaan ympäristö, ja hän tarkoittaa, että koko maaseutuyhteisölle ja maaseudulle se yksi tämmöinen, jossa kuluttava tehotuotanto on ollut niin kuin, sitä kuluttanut maaseutuyhteisöä ja kuihduttanut sitä. Eli nyt tarvitaan sellaista luontoa korjaavaa viljelyä ja toimintaa, joka palauttaa maaseudun ja ympäristöelinvoimaisuuden. Ja vielä loppuun, niin onko jotain erityistä terveisiä meidän rakkaille Löydän luomusi seuraajille? Ja ekologinen elämäntapa tulee ihan varmasti Suomessa kasvamaan. On hyvä, että sillä on edelläkävijöitä nyt, koska niitä tarvitaan. Te olette hyvällä asialla. Kiitos.